Voisko me nyt vaan mennä pelaamaan? Mulla ei ole paraa aikaa. Hae ihmees. EASHL osa 10. Sanokaa milloin. Täysmiehitys päällä. Tihu. Ja meillä on magneetti ykkössentterin. Se päättää ottaa maalitykin. Kaikki ottaa maalitykin. Omot. Niin. Toi vaan jäi oikeasta lähdöstä. Ai, nyt näkee nää pakkienkin muuten nää. 198 kovana. No itse nyt paina sitä ympynnää tässä vaiheessa. 191, 95. Hei mun nyt juvoi. 193. Mulla on vahvat tuot etuudet, niin sen pitää nyt katsoa. Mun on pakko kattoo. Juhu, pitu. Voi vittu, oikein elämä. Mä oon tämmönen monityömies. Tän pitäis sulle olla netti. Häh? Joken pitäis olla netti. Niin. Toi varmaan huomaatte, että tuo jostain syystä tuo Lindeli Esan ääni tulee nyt niinku tuplaten sieltä ulos sieltä. Kenellä se netti menee sieltä? Hei! Terve! Mä nyt mietin Moro. Tässä... Miten te olette täällä? Ei, ei mulla ole kavereita. Nyt tuli kyllä kaikkia aikoja hazardit. Mä oon nyt hiljaa, sä oot ylimielinen. Tuolla on yks looginen selitys. Mikä? Sä oot lesta. Ei siinä oo mitään loogista. Shots fired. Mulla on alkanut loistavasti tää ykköstyö, varit 0-4-0. Miks se ei ollu 4-2-0? Mulla on viimeiset 3-8-0-0. Homo. Oi! Hei, voidaanko mä pilaa EASHL:lle? Ohjelta. Voinko mä päästä sun YouTube-videolle? Sä just pääsit. Mä en kertoo kaikille koulussa, että mä pääsin Remo Christianin video. Ja siis mä oon kyllä puhunut koulussa Remo Christianista. Voi jumala. Tää kuuluu kun mä entä? Ei, joo. Kuuluu. Paskasta. Kahtena. Ei kuulu oikeesti. Ähinää kuuluu. Kyllä kuuluu sinulle. Mä menen katsoa Remon video. Lähellä jotain keskustaa siellä. Arvo mitä, Remo? No, kun joululoma alkaa 18.20. Niin, mutta pitää muistaa, että meneekö käyttäjät pois? Niin mä oon just tullut teidän käyttäjät. Itse asiassa menee, joo. Ei tää voi olla totta. Remo, et mene. Et sä mene sinne. Tää et mene sinne. Käyttäyty kummaskin elämän tapa. Oikein. Siis onks se oikeesti Paavo Nurmisen? Kallin vessa on semmonen mainos joskus. Näitkö mikä syötte? No. Ääni kuulostaa homolle. Mä haluan Paavon vessa. Kuin mä en kuullu niinku ku siinä muulla näette, et siinä ois ollu vaan sadaa santeria. Puolustus! Missä pakit on? Missä oli eturivis, koska meillä pitkä toi eturivis aina. Jokki, mitä vittua nyt? Mä oon varmaan ihan sairaan. Mä menen paitsi jo. Miten se eturivi ja sitten vieruskaverista vähän semmonen pieni hajurako sen puolelta. Ja kroksit. Sen kokeen siis. No kyllä oho, te maalin takaa perkele. Ui, hieno. Oriko. Oli. Oriko. Aina jos tulee joku matiikka vitsi, niin tietää kyllä kuka sille nauraa. No niitä 420 pallijuttuja ymmärrystä, kuupesarit sun muu. Ne kunnon jutut on semmosia, että äiti huusi lapset kahville. Hän sisäsi vielä. Tietysti Paulikin. Niin paska vitsi, saako naurattaa? Tai sitä Chanteret on niin paskana, että sitä naurattas. Mä en edes tajunnut, että tietotaan. Se oli siinä. Kyllä se Perseroni jaksaa vaan polkea. Vittu Ode, mikä se on? Ode Ode Kund ja Jon Rampo on mun parhaat kaverit. Onks tota mun noi futtistatsit hyvät, kun ne on 82, 70 ja 7? Passa. Joo. Ui 50. Niin, äärettömän passa. Mutta tota, kuinka moni niistä on legittappioita? Mulla on 3 legittappioita. Tai se ei niinkään ole legitti. Ei ihan haistilta. Eiks mä haluta? Ei vitun luomat, koittaa kuitenkin luomat. Yksi keuroulainen teki muuten maalin tässä vähän aikaa sitten jypillä.
No big no proof. Tää Lehtonen. Jonk meni syötys. Jonk meni eka piste. Oli muuten paska. Oli muuten pelireissulla, kun käytiin ABC:llä, niin tota samanlaisella, niin siellä oli Kasslerin pihviä ruokana. Mitä noin tekee? Mitä vittua? Mäkin olin Omar. Siis Omar oli Kasslerin pihvi, niin mä en siin ostaa viiä pihviä, että lappasen siitä. Mutta kun me sille meinaa niinku tommosille jutuille nauraa oikeesti. En minäkin. Mutta kun sitten siinä tajuan, että oho, ai niin. On mulla oikeatakin kavereita. Mikä se siellä? Ei paljon. Joskus. Ennenkin maksettu. Mutta on paskaa, mä oon paras. Mä oon hyvä, sä oot huono. Liekki. Liekki. Mutta Espoon keskimittaa on 2,3 metriä. On vuotta nuorempi. Kanssa luokkakuvassa ei tuu rivissä. Ja on 2M. Ei, vitun luoma. Jääköhän sen luokkaan joku 420A. Mikä se tarkoittaa? Mikä toi oli? Pisteryhmä on 4.20. Mä muuten paskamaan. Täyhä pistettä. Jaha, ränkin pistettä. Joo. Joo, sielläkin lasketaan ränkin. Mitä? Lukios. Lukio on ränkin. Siis vitun luoma. Oli hieno. Reo on vaan ihan tiiä. Ei paskakiekko käyttää. Ottakaa sä laidan vieressä. Niin Santeri, mikä se on se hyvä puolustustaktiikka, mikä liittyy paskakiekkoon? Siitä on laidas. Ja sitten Niko alan tyyli juhkaa, että sut puppaa tän tuveen, niin mä syön. Hei, meidän koulussa on yksi noin suunnä. Meidän koulussa Revo on yksi ihan suunnä. Revo muuten nauraa oikealle äitsille. Ei se varmaan nauraa jollekin mitään pelissä. Niinku omaperäinen description tossa uudessa. Kuka katos tästä puhelusta, hei? Voi. Kuka tästä katos, hei? Kattokaa nyt. En tiiä. Ja 4.24 eteen. Remo, mitä herra? En mä pysty keskittyä täällä! Robin Ville on aika hyvä pelaa. Mä oon paska. Mulla on muuhun korja. Ei kaikku enää. Kaiju enää. Vittoo, mä saan puhuakkaan kaikille. Sly kolmosessa oli muuten mäntä, jonne te muistu. Niin oli, se piti painaa sinne aloittaa. Niin mörillä. Kanteri on muuten kunnon mörillä. Se oli tylsää. Todellakin. Ei vaan Nikola on kunnon mörillä. Mua sanottiin aina sitä möriks. Mutta ei, oli mulla NHL PC. No. Kun ollaan ykönne varmaan. Menetin PS3. Nyt se on PC. Pakit on paskoja. Pyörii GTA paremmin kuin repii kovaa levyyri. Nyt voi mennä vähän GTA kylille. Sielläkin kustoihin kun on vai koulu. Menee tohon Los Santos Customsiin. Tää on hävitty jo. Ei täällä oo mitään väliä. Tää on pakkien vika, ainakin Remon. Remo oli suorittanut niin paljon. Remohan ei saa nähdä puhelussa, se on ihan kännis varmaan. Nyt mä oisin tehnyt maali, jos jokin olisi syöttänyt. Sit sekin oli hyvä se Detroitin keikka, kun ne poliisit sanoi, ettei sitä saa esittää sitä. Joo, ja sitten sillä oli kans Miklove oli kovat. Sä liitot vähän syötä tulla. Miklove oli kesti vähän syöttää. Mietin, kun se on mennyt ykkösluokalla kouluun, että no niin, sitten kaikki esittelee itsensä ja kertoo itsestään jotain, niin Miklovat on velko ja hakkaan vasikoita lähiöissä. Nyt on nyt pihvipupit taas sen huonosta, siksi tässä vitun lähiössä vasikoita hakkaa. On 6-10-vuotiaat rääkyy siihen. Mä koitin syöttää äsken, mutta mä en tiedä. Mä en tiedä mistä syöttää, mikä nappi se on. Tää. Onko se kun bugi? Nahkatakin mä siihen. Mä olin pihvien alkatakki mopi. Siellä kuuluu sitä kännykästä pois siitä huuts. You come talking a trash, we'll pull your car. Sille we'll pull your bike. Vai nää kaikki jutut on nauhalla? On. Ei pit. Tästä
kyllä. Yes, mä tein. Puututan pihviä. Nakkata. Kato, oliko mulla tää hyvä idea ottaa peska? Oi, herkkiä. Ala tätä kans. Mites muuten nää Android-emoit, otetaanko ne taas? Näittekö te ne viestit, kun siinä oli vertataksessa niinku Android ja noi WhatsApp-emoit? En jaksa lataa. Joo, hyvä remo. Paljon kello muuta. Sama verran mitä tähän aikaan eilen. Oli kyllä niin hyvä Jerry, että mitään rajoja. Remodaura, tietysti. Ja sama mulla on englannin kohdalla. Aika on mitattavaa suure. Jep. Mutta voi nauraa. Mutta tota, siinä on ääretön määrä desimaaleja. Ja mittaustulos ei voi olla ikinä täysin tarkka. No niin, se on aina 4.20. Paljon kelloa? Ihan sama mitä viittaa tänne 4.20. Paljon kelloa? 20 yli 4. Ei se oo 20 yli 4, kun se on desimaaliluvuissa. 4.20. Murtoluvussa on 4/2. Noni. Siis ei, tää voi vaan mennä niin silleen, että... Kyllä se vaan voi. Se vaan aina tulee joku sieltä taustalta. Näyttää olevan... Noni, hyvä, hyvä. Näyttää olevan aina nopeampi ja vahvempi. Voi, sieltä tuli oikein uploadit. Säälistä. Tyylipisteet. Golf-taputukset. Mitäs kun mä tulen sinne kyljille, sillä on tappelu tuossa. Hei, mites se oli se, kun tää eräs sankari vurnas golfkentän pihassa, niin sitten sanoi, että se hakkaa kaikki, jotka pelaa golfia. Parkkipaikalla. Pitäisikö muuten lähteä kylille, sillä on tappelu menossa kohta? Lähe. Jos lähet, niin otat skypeen mukaan. Pakko ottaa. Pakko ottaa. No, ottaako vai eikö ottaa? Pakko ottaa. Haluutsä turpaa? Pakko ottaa. Hessullakin otanko turpaa? Hessullakin peacemaker. Jihu. Jihu. Nousin vitostivarista vielä mestaruudella. Musta tuntuu, että se ei oo mikään pesismaili, kun sillä on joku harjanvarsi, mihin on kirjoitettu peacemaker.